Se ei antanut sun kertoa jotain. Mites se kertominen meni? Ai vittu, mä otin nyt jotain magia. Hei. Anyway, hei. Meppä siihen laitalle. Kone. Mistä hyvästä sä noit? Tehdäänpäs tämmönen mukava juttu pelkkää TV. Tämä vitun... Joo, tämä on aika hyvä. Selvästi. Jep. Heitto muhu oli pelkkä lentokone. Lentokone. No se on lentokin jo. Niin. Ei muuten lentänyt, sen kerran sulle. Täydellistä. Täydellistä. Mä kaliproin kaiken menevään aivan oikeaan suuntaan. Päälätäks. Kyllä. No niin. Saatana koditoon. Aivan sama mäki on jo. Pukeja. Massia. Mitä? Oota. Et nähny yhtään. Se on vain SCT radioaktiiviset materiaalit, ei mitään hätää. Moi. No moi. Ei mitään, tää on aivan normaali päivä. Tää on ihan niinku perusasioita. Perusarkipäivä. Moi, mikä kuuluu? Hyvä, mitä tässä? Mä tänne. Täällä ei oo mitään. Vittu. Kerro. Kello meni paskaneeksi. Mä löysin sut. Ai! Sä tulit eteen. Miten mä oon takana? No niin, mutta sä tulit mun takaa eteen, eli mun eteen. Sun edellinen etu. Niin. Hyvä, että sä ymmärrät mun... niinku... Mitä? Jaha. Äijä vaan hajoittaa niitä puolella. Mulla on vähän liikaa voimia. Lyhyt mutta... Täällä on paljon tavaraa. Täällä on enemmän mitä meillä on omistuksessa. Kaikki akit on korusenemmiksi. Ei ne oo akit ollut. Mä menen mieluummin kaappiin, en tuu enää koskaan alas. Onko kyseenalaista? Eikö sä nähnyt sitä? Mitä? Tuota! Mikä vittu? Nyt mä kysytään se sama. Janitor. Siis toi on siivooja. Se heittää sua päillä, jos räjähtää. Hei, tämähän on kiva maanantai. Nyt on kyllä lauantai. No, mut se on lähempänä perjantaita kuin muuta. Eikö siis...
Mennään nyt tässä mun logiikat edes. Aha, tästä nyt hetki. Siis... Viikon loppu, eli enskun baari. Ei se tänne vielä tuu ainakaan seuraavaan viikolla. Okei. Perun tilanne. Ai helvetti. Sä tästä vielä puhutkeen! Tää tästä niinku vielä puuttuukin. Sori. Tässä on motherfucking ovea. Anteeksi, mutta mitä? Ei. Don't do it. Don't do it. Siis mikä? Are you dead? Ei hengissä mä oon, mutta mikä vittu? Haluatko tietää mitä tapahtuu, jos mut tapetaan tuo? Kerro. Se vapauttaa 9 tämmöstä päivää. Okei, me ei tapeta sitä. Nää jääkaavas longis. Niin no joo, mut siltä. Ei kun mä oon jääkaavas sumis. Apua. Vain puissilla voi noita tapahtua. Hei, täällä on vaasi. John. Se ei oo kokonainen vaasi. Veromies, kun sen koittaa anna vähän liian vähän rahaa. Nyt muuten tilisee ja kälisee ja kolisee. Ei mitään, pieni naarmu. Pieni naarmu. Menetettiin tonne. Ei! Mä en halua leikkiä sen Janitorin kanssa ollenkaan. Mäkä. Alko tietää miksi? Joka kerta kun se vapauttaa pää, niin ne nopenee.